Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 15. Lego Indiana Jones 2 läpipelujaksoa. Viime kerralla me läpästiin tää Tuomion temppeli täältä ja nyt lähdetään sitten katsomaan viimeistä maailmaa, joka meillä itse asiassa on täällä pelattavana ja se onkin aika otollisesti viimeinen ristiretki, eli The Last Crusade. Tämä on itse asiassa meikäläisen lemppari Indiana Jones-leffoista, joten lähdetään katsomaan, että mikä on homman nimi täällä. Siinä onkin heti kaksi ekaa tyyppiä. Täällä on Indiana Jones ja Salah. Näillä päästään ainakin jossain kohdin kummillakin pelailemaan. Mutta joo tosiaan, nyt täytyy heti ekaksi katsoa varmaan tämä tarinasessio, mutta koska tämä on oikeasti aivan täysin yhdentekevä, niin ei tarvitse hätäillä sen enempää. Ja tietenkin siis tässä Jones 2. Mä oon monta kertaa vitsaillut siitä, että tämä peli kyllä niinku osaa valita ehkä kaikista, no ei huonoimmat, mutta tämä osaa olla niin epäselvä näiden kaikkien tarinankerrontajuttujen kanssa, että siis en ymmärrä siis nythän tässä on semmonen homman nimi, että Indiana Jones on siis jo pienestä pitäen etsinyt minä en taaskaan muista mikä tuon esineen nimi on, mutta kuitenkin tämä, joka tällä yhdellä ukkelilla oli, niin Jones on siis etsinyt onko se joku risti tai vastaava? Se ei ole risti. Mä voin tarkentaa sen tuohon ruudulle näkyviin teille, että mikä on kyseessä. Mutta kuitenkin siis Jones on pienestä pitäen jo etsinyt sitä. Ja siis siinä itse elokuvassahan oli tätä aiemmin jo kohtaus, jossa Jones käy hakemassa sitten. Tai sen niinku ekaa kertaa. Tuo on siis kuitenkin joku semmonen niinku arkeologinen löyty, joka kuului Jonesin mielestä museoon. Mutta sitten tää yksi kaveri on ominut se itsellensä. Niin me lähdetään nyt hakemaan sitä takaisin. Elikkä se on tällä kertaa homman nimi. Elikkä päästään tappelemaan tällä laivalla. Ai että. Ja tosiaan, siis mulla oli taas ton facecamin kanssa, aha hemmetin muista säätöä. Mä oon nyt parissa viime videossa uskaltanut käyttämään tuota automaattitarkennusta mun kamerassa, koska se nyt pitää mut koko videon ajan tarkempana. Ja se on yleensä toiminut, mutta siis nyt en tiedä mikä on, siis onko täällä liian vähän valo vai mikä on homman nimi, mutta siis en yhtään saanut pidettyä itteeni tarkennuksessa. Mä kuvaan tätä vähän illemmasta, niin mä en pystynyt pitämään, tai se olisi toki voinut pitää verhoja auki, mutta tuolta ulkoa ei olisi tullut tarpeeksi valoa, niin mun nyt täytyy aika lailla käyttää tätä lamppua, joka mulla on, ja en nähtävästi tosiaan saanut sen kanssa tarpeeksi valoa, että tuo automaattitarkennus olisi halunnut toimia kunnolla. Se piti nimittäin mun naamaa koko ajan hirvittävän defokussissa, mikä on tietenkin teille epämukavaa katsoa. Niin nyt mun täytyy sitten silmämääräisesti käyttää tuota manuaalitarkennusta, että se nyt ei koskaan ole hyvä ratkaisu. Mutta niin tosiaan, se mitä mun piti tuossa heti aluksi sanoa, niin koska nyt on viimeinen maailma menossa tätä Indiana Jonesia, niin tehdäänpä mun kanavalla tämmönen pikkumuotoinen maratoni. Elikkä mä nauhoittelen tätä videota, onko nyt 20. päivä, katsotaan tuosta puhelimesta äkkiä, 21. itse asiassa. Nauhoitan tätä videota 21. ja mulla alkaa kesälomaa 5.6. Niin mulla olisi tavoitteena, että mä saan ennen sitä 5.6. tämän Jones-läpipeluun sillä tavalla loppu, että mulla on toi pelin tarina vetästynä läpi. Ja aha, tuon pystyi vetäsemään alas tuon boksin, no niin se selittikin. Mutta joo, tosiaan tähän otetaan tämmönen pienimuotoinen Jones-maratoni täällä kanavalla. Eli nyt vaan rassataan tää pääpelin tarina loppuun, jotta saa sitten mahdollisimman nopeasti aloitettua sitä backtrackkausvaihetta, koska siitä ollaankin oltu ainakin kommenttipuolella jo ihan innoissaan. Niin tosiaan heti kun saan tämän päätarinan lävitten, niin voidaan aloittaa sitä backtrackkailua. Ja tosiaan se nyt mikä, jos se nyt ei tuosta jostain syystä vielä ollutkin käynyt selväksi, niin tavoitteena olisi, että ennen kesälomaa saan pelattua tämän Jones 2 tarinan lävitse tänne YouTuben puolelle. Eli otetaan tämmönen pieni Jones-maratoni ja urakoidaan tää peli loppuun. Tässä ei varmasti enää kauhean montaa jaksoa olekaan jäljellä tätä peliä, niin siitä tulee ihan tämmönen kiva ja pikainen homma. Tämä Jones on kuitenkin mukava peli ja ainakin näyttökertojen puolesta te olette tosi paljon viihtyneet tämän läpipelun parissa, mikä on kivaa, koska mulla on ainakin ollut tosi kivaa tätä tehdessä. Niin pääsette sitten tuota näkemään sen myös piakkoin loppuun asti. Ja tuossa on tuommoinen liila kolikko. Käydään ottamassa se heti, kun mä saan mentyä sinne. Tuo oli hyvin piilossa ollut. Mä oon pienenä monesti yrittänyt saada täysrahaa tästä tasosta, mutta sitten se on jäänyt tuosta 1000 kolikosta kiinni, kun mä en oo huomannut. Tai sitten mä oon vaan ollut niin huono ja kuollut hirveän monta kertaa. Tässä tasossa kyllä noita kuolemia tulee aika äkkiä, jos ei oo aiemmin vaikka Lego-pelejä pelannut tai tätä Jones 2. Tässä on monta asiaa, joihin täytyy kiinnittää huomiota, että on tuo hiton rynnäkkökiväärillä ampuva äijä, ja mä en muuten muista taaskaan tuon nimeä. Joku fiksummat voisin tietty sillä kommentissa jälleen kertoa, mutta älkää ihmetelkö. Ja nyt tämmönen, tässä on niinku 100 miljoonaa tapaa, miten voidaan vaan kirjaimellisesti tappaa vastusta, ja ihan oikeasti. Ensin me ammuttiin niinku kuolettava määrä vettä sen päälle, nyt me tuhottiin siltä kuulo, silti tää kaveri viskelee meitä päivillä dynamiitilla. Joku se kyllä jaksaa. Ja tää laiva, jossa me tosiaan ollaan, niin on tän
Hepun, mä en tosiaan tiedä mikä tuo nimi on, niin se on sen omistuksessa. Ja me nyt tosiaan vähän niinku luvatta tunkeudettiin hakemaan tuo arkeologinen, kai se on joku sarkofagi. Mä en ihan varmaan onko se sarkofagi, mutta kuitenkin. Ja tosiaan siis se on kyllä hienoa, että päästään nyt vihdoin pelaamaan tätä viimeistä ristiretkiä. Tämä on mun mielestä yksi mukavimmista maailmoista. Voi toki johtua siitä, että tämä itse elokuvakin on meikäläisen lemppari. Koska siis Jones-elokuvathan on aina pohjautunut siihen, että näissä juostaan joidenkin kristillisten arvoesineiden perässä, yleensä myyttisten arvoesineiden perässä, kuten nyt vaikka Liiton arkin. Ja tässä elokuvassahan lähdetään sitten mettästämään Graalin maljaa. Niin näistä kahdesta asiasta tuosta... Ja itse asiassa eihän ne ole aina ollut edes kristillisiä arvoesineitä, myyttisiä uskonnollisia esineitä, joita on haettu, että siinä tuomion temppelissä oli sankaran kivet. Ne on mun mielestä buddhalaisuuteen tai hindulaisuuteen kytkeytyvissä. Nyt täytyy sanoa, että en muista, en ole perehtynyt niiden tai sen tämän sankaran kivien legendaan sen tarkemmin. Mutta että tosiaan tässä etsitään ihan puhtaasti tuota Graalin malia, ja se on kyllä mun mielestä näistä kristillisistä arvoesineistä se hienompi. Liiton arkissa ei ole kyllä mitään vikaa, ja varsinkin pienenä se on kyllä ollut aina mun lemppari asia, se Liiton arkki. Se on oikeasti hirveän mielenkiintoinen tarina. Mutta kyllä tää niinku... Tää Graalin malia, jota tässä elokuussa mettästetään, niin on mun mielestä paljon parempi. Ja mielenkiintoisempi kaiken kaikkiaan, kuin mitä sitten se itse Liiton arkki on apu. Siis nyt musta tuntuu, että mä äänkytän aivan hirvittävästi. Voi johtua myös siitä, että nyt on melko ilta, kun mä tätä nauhoitan, mutta ei se haittaa. Ja laivasta on selvitty. Tää sanoo, että lähde etsimään Graalin malia. Sun isäs on löytänyt siihen jotain vinkkejä, mutta sun isäs on hävinnyt. Sitäkään ei muuten kerrottu tässä hommassa. Ja nyt nää mikä tää on? Tää Marcus Brute ja mikä tuon toisen kaverin nimi nyt olikaan, ne vaan souti pois. Ja Jones lähti uimaan, niin nyt me ollaan täällä tämän Ilsan kanssa. Saa nähdä, miten luotettavaksi tää Ilsa paljastuu. Mä en taida edes tällä kertaa oikeasti yrittää selittää tän tarinaa, koska siis tässä hypitään aivan jäätävän paljon. Jones 1 on niin paljon realistisempi sen tarinan kanssa, kuten mä oon monta kertaa sanonut, mutta ei anneta sen häiritä. Tää Ilsa on kuitenkin tässä pelissä naispuolinen hahmo, niin en tiedä, olihan siinä elokuvassakin naispuolinen hahmo. Mutta me voidaan käydä vetämässä tuo 1000 vipu alas. Mä muistan, että mulla on pienenä ollut ihan hirvittävästi vaikeuksia, kun mä en ole saanut vedettyä alas. Ja nyt me päästään sitten tänne tää on joku paikka Saksassa. Mä en itse asiassa ihan tarkalleen muista. Ei me Berliinissäkään kyllä taideta olla, mutta me ollaan kuitenkin jossain päin Saksaa tässä pelissä. Ja tää on nyt se linja, jossa Jonesin isää pidetään vankina. Oikeastihan siinä siis ei ehkä aivan tällä tavalla päästy, että me vedettiin lasku sieltä alas. Voiko se olisikin ollut siinä elokuvassa niin helppoa. Mutta tässä se on tosiaan tehty näinkin helpoksi. Ja nyt lähdetään katsomaan, mitä täällä tapahtuu. Ja tässä pelissä tää Jonesin isä on vaan peruspelaamassa golfia. Ja tässä on tää Jonesin isällä on siis tämmönen kirja täynnä vihjeitä, jotka johtaa ton Graalimallin luokse. Elsa paljastui petturiksi. Kirja vietiin ja nyt tää Jones ja sen isä on sidottu kiinni tämmöiseen tuoliin ja tää koko talo, jossa nää tai linne, jossa nää on sitten palamaan. Se meni heidän osalta hyvin nappiin. Tässä pitää jonkun aikaa pomppia, niin saadaan noin. Mikä nuo on köydit rikottua. Mutta joo, tosiaan mä puhun sitä Graalinmaljan legendasta varmaan seuraavassa jaksossa pikkasen enemmän. Mulla oli tähän jaksoon suunniteltuna ihan hirveä määrä aiheita, mutta tuttuun meikäläisen tyyliin mä vaan rassaan nää tasot läpi ja meinaan unohtaa puhua kaikesta siitä, mistä alun perin piti. Mutta joo, tosiaan mä sammuttelen tuon tulipalon ja otetaan sen jälkeen kommentit, koska ne on mun mielestä aina videon tärkein ja paras osa. Ja tässä on muuten siis semmonen homma, että näitä kaikkia mitä nää nyt on nimeltään, tulipaloja tai tulilieskoja hän ei oikeasti tarvi sammuttaa, mutta jos on jotain tämmösiä, joita voi sammuttaa, ja niitä on niinku jotain ylimääräisiä, niin mä kyllä sammutan nuo kaikki. Mutta joo, hei, otetaan nyt nää kommentit. Näitä oli taas jonkun verran tullut, mutta lueskelen täältä kaikki. Koonörtti oli sanonut, että oot paras tubettaja. Kiitoksia siitä. Gamerboy oli laittanut, että itse on aina uskaltanut katsoa hyvin sen Indiana Jones ja Tuomion temppeli leffan, mutta joo, pakko myöntää, että se on hurin ja väkivaltaisin niistä. Näin on, mä en pienenä sattuneesta syystä tykännyt siitä hyvin paljon, taisin puhua viime videolla paremminkin siitä. Apua. Jos muuten vaikuttaa siltä, että mä kuulostan jotenkin oudolta tai käheä ääniseltä tai muuten, niin se johtuu ihan täysin siitä, että on koivun siitepölykausi ja mä oon allerginen koivun siitepölylle. Sitä on täällä Rovaniemellekin jo jonkun verran ja mulla on nenä ollut hyvin tukossa. Jope Karppinen oli sitten kysynyt, että mikä on meikäläisen lemppari Star Wars-elokuva. Vastaan tähän, klassisesti Star Wars 5, se on hyvä.
Sitten tuota, Jupe-puoli laittanut, että herkut esillä, kun Larelta uusi video, ai että se on hauska kuulla, että joku jaksaa oikein syödä herkkujakin minun videon kanssani. Sitten Antti Tanskanen oli laittanut, että itsellekin lemppari indie-leffa on Viimeinen ristiretki. Se on hyvä. Näitä siis kyllä näistä kolmesta Jones-leffasta, kolmesta ekasta, niin useimmiten pidetään parhaana tätä Viimeistä ristiretkeä. Sitten Patrick Löfgren oli kysynyt, että Larelta, tai et, multa siis, että mikä on lemppari vuoden aika, lemppari limppari ja lemppari jäätelö. Lemppari vuoden aika on syksy, silloin on kaudista ja yleensä sopivan viileää ja lämmintä samaan aikaan. Lemppari limppari, Jaffa tai Fanta, aivan sama mikä, kaikki käyvät ja lemppari jäätelö, mansikka on hyvä. Moi Moi oli sitten taas kysynyt, että mikä on Wiiin paras Lego-peli, koska ajattelin pelata jonkun läpi. Niitä on monia hyviä, mutta kyllä mä sanoin, että Complete Saga tai tämä Jones 2, Lego Star Wars Complete Saga siis. Sitten Leo oli laittanut, että tuo leffa oli todella synkkä. Mun äiti sanoi, että ton elokuvan ohjaaja oli just eronnut ja sillä oli masentava mieli, mieli koko ajan, kun se teki tuota leffaa. Ja joo, siinä saattoi olla tuota hyvinkin jotain tollasta. Ja siinä oikeassa elokuvassa Leo oli myös kysynyt, että herääkö se Kalipatas henkiin oikeassa elokuvassa. Ei herää. Mitäs muuta. Veikka Nuoralla oli kysynyt, että mikä oli minun yläasteen päättöarvioinnin keskiarvo. Mun kaikkien aineiden keskiarvo yläasteen päättötodistuksessa oli tasan 8. Ekku Karkki oli laittanut, että on itsekin innostunut pelaamaan tätä peliä pitkästä aikaa, ja mulla tuossa Kalipatsas-tappelussa meni hetken aikaa tajuta, mutta tajusin lopulta. Se on kieltämättä haasteellinen taistelu, ymmärrän. Ja sitten jes, mä olin ollut viime videossa oikeassa, Kali on hindulaisuuden jumala. Mä olisi häirinyt, jos mä olisin ollut väärässä, sen verran kuitenkin osaan uskontoa. Sitten Tuukka oli vielä laittanut, että toi eka levy, ei onnistu tänään taas tää puhuminen. Mutta niin, kuitenkin, tuo eka taso, jonka pelasit videolla, on kyllä ärsyttävä. Ja joo, en ehkä vielä viitti katsoa sitä Tuomion temppeliä niiden klippien takia, joita olen katsonut. Joo, se on kyllä mikähän mulla oli viime videossa ekana tasona? Mä taisin pelata viime videossa ekaksi sen Tuomion temppelitason, ja joo, siis siinä on just varsinkin se, jossa ne Molaram ja kumppanit suorittaa sen rituaalin, niin se on semmonen, hyvin olkoon, mä oon aina inhonnut sitä klippiä. Mutta onhan se niinku, siis realisminhan se ikävä kyllä pohjautuu, että sen tapainen kultti on ollut joskus olemassa. Toki on varmasti pikkasen lieteltu siihen Tuomion temppelielokuvaan, mutta joo. Se on kuitenkin ollut olemassa se kultti sen tyylisenään, jota se siinä elokuvassakin sitten esitetään. Ja siitä saatiin tämmöinen hieno indie-teksti kirjoitettua. Ja nyt, koska talo palaa, niin meillähän ei oikeasti ole kiire mihinkään, me voidaan sen sijaan ottaa miekkoja ja pudotella jotain satunnaisia. Mä en edes tiedä mitä nuo on. Niin siis tässä tasossa on muuten hauska, että siis kaikki esineet, jotka tuhoaa, niin ne rahat tulee siitä sulle automaattisesti. Siinä on tää Studmagnet Extra niin kuin tämän tason sisäisesti käytössä. Mä en tiedä, miten se pitäisi kaikkein selkeämmin sanoa. Mutta joo, mä en tiedä, pystyykö tätä pianoa soittamaan ikuisesti. Mä haluaisin vaan tuhota sen, kiitos. Koska pianon tuhoaminen on aina parasta, no ei vaisinkaan. Siinä on hieno versio Mona Lisasta. Se on tietenkin tärkeää tunkea johonkin. Apua. Siis toivottavasti tämä mun ääni ei nyt kuulosta teidän korvaan ihan liian pahalta. Mua hyvin paljon turhauttaa, että mä kuulostan tällä hetkellä täältä, mutta minkäs tekee? Joskus sattuu. Ja nyt me saatiin tämmönen kunnon sotakirves täältä. Viskataanpa se tuonne, niin Joneskin pääsee sitten tänne. Heti kun me siis avataan tää hieno sisäänkäynti. On niin salainen juttu tämäkin tässä. Mutta joo, tosiaan, siis mä kyllä ootan, että pääsee puhumaan ensi jaksossa siitä Graalin maljan legendasta. Mä voisin oikeasti, mä oon siihen pikkasen perehtynytkin. Mulla siis oli lukion uskonnon, mikä se oli, kutoskurssi vai vitoskurssi, mä en yhtään muista niitä numeroita, taisi olla vitoskurssi. Siellä oli aiheena uskonnot populaarikulttuurissa, niin mä tein siis tutkielman tuosta Indiana Jonesin esittämästä kuvaa, tai siis mä tein tutkielman siitä, miten näissä Indiana Jones-elokuvissa esitetään nuo kristin uskon myyttiset arvoesineet, eli just vaikka Graalin malja ja liiton arkki. Mä itse asiassa hain tietoa tosi paljon kummistakin, mutta mä en sitten koskaan aikataulusyistä kerennyt siihen itse tutkielmaan kirjoittamaan kuin pelkästään siitä liiton arkista. Mutta että on tuohon Graalin maljaankin perehtynyt. Ne on kyllä hirvittävän mielenkiintoisia tapauksia, ja voin siis suositella, että jos yhtään kiinnostaa, niin lähtekää etsimään tietoa liiton arkista ja Graalin maljasta. Toki siis täytyy muistaa, että ne on vaan niinku taruesineitä, mutta se niinku legenda niiden ympärillä ja kaikki ne niinku, mitä se nyt pitäisi sanoa,
kaikki ne niin kuin eri tutkijoiden mietteet ja hypoteesit, joita ne on sanonut, niin siis niitä on vaan hirveän mielenkiintoista lukea. Siis uskontotiede on kyllä, uskontotiede ja teologinen on siis kaksi ihan oppiainetta, joita voi lukea yliopistossa, niin ne on kyllä ton suomen kielen ohella sellaisia, joita minä haluan opiskella siellä. Ja varmaan vielä erityisesti kristinuskon teologiaa, koska vaikka se nyt ei toki pelkkiä arvoesineitä käsittelekään, niin siis se on silti hirveän mielenkiintoista. Uskonto on oikeasti mukava oppiaine, ei pidä vähätellä sen arvoa, se on tärkeä ja kiva oppiaine. Mutta joo, täältä päästiin linnan takaovesta ulos. Tää kyllä siis, tää menee niin pikakelauksella tää pelin esittämä tarina tästä, että ei hyvänä aikaa. Henry Jones jäi vaan katselemaan asioita, me saatiin se pelastettua ja kaikki on iloisia, jeje. Siis elokuva on tässä välissä, jos siis katsoisitte sitä elokuvaa, niin elokuva olisi varmaan mennyt joku 1,5 tuntia. Oho, täältähän tulee kaikkien rakastamia vihollisia. Mutta joo, mä itse asiassa pistän pelin paussille, koska nyt kun saatiin kaksi tasoa lävitse, niin voitaisiin lopetella tää jakso tähän. Kiitoksia katsojille, minä olin Lauri, me nähdään tulevien videoiden striimien parissa, ja niihin saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!